No niin, terve taas ja tervetuloa taas Sappa tässä kun pajalle. Täällä vappu ja pikkuhiljaa valmistuu ja tuossa nyt olen tehnyt noita lohimallin palikoita nyt muutaman kappale, että niin pärjää itse ainakin kesä ja lisäähän noita tuossa alkaa tulemaan koko ajan. Jonkun verran on noita taimenvappojakin tuossa tehnyt ja tänä päivänä pitäisi sitten alkaa taas maalailemaan ja minä olen ajatellut tämmöistä väriä kuin punaselkäinen vappu tällä kertaa, että se on tuonne tietyssä keissä, niin se on kova taimenelle, kun aurinko tulee justiinsa pilvien takkaan, niin siinä se yleensä nassauttaa kiinni. Sitten myös semmoiset oikein viimeisen päälle sumukelit ja kovat vesisatteet ja oikein kun on myrskykeli, niin silloin se toimii kans. Minäpä näytän, mulla se on tuossa selän takana, niin katsotaanpa tuosta. Toisella kameralla pällistellään tämä. Eli tässä olisi hopi ja suomu olisi tuolla pohjalla. Sitten kiduksiin tulee sinistä sinne kitusiin ja aika tommonen taitaa olla helmiäispunainen tuo selkä. Mutta tämä on ollut tietyissä tilanteissa ihan hyvä väri. Eipä siinä, pitää alkaa laittamaan tuossa värit kassaan ja alkaa katsomaan, että minkä näköinen sitä tulee ja miten se maalataan. Joo, ja onhan tässä sitten tullut käytyä tänäänkin jo pilkillä tuossa aamulla. Minä nappasin tuosta matkan varrelta vanhemman pojan kyytiin ja lähdettiin käymään tuossa merenjäällä. Ja ei ollut kovin kaksinen reissu. Minä sain yhden ahvenen ja poika sai kaksi. Keli alkoi menemään sitten melko tuuliseksi ja videomateriaalihan sieltä tuli tasan, olisiko ollut vajaa minuutti. Ja sekin oli vaan sitä aamulla auringon nousuun fiilistelyä, kun ajeltiin jäällä menemään pilkkipaikoille. Mutta nyt on kuitenkin erinomainen tilaisuus käyttää hyväksi tämä koronaviruksen aiheuttamat hässäkät ja muutkin, että jos vain on mahdollista, niin kannattaa ehdottomasti lähteä käymään kalassa ja yleensäkin ulkona. Siellä ei tule kuitenkaan niitä lähikontakteja siinä missään vaiheessa ja kyllä siellä mielikin tuulettuu siihen malliin, että on paljon mukavampi sitten istua tässä kotosallakin. Ja tosiaan, jos on tekemisen puutetta, niin ei muuta kuin kannattaa vaan alkaa vässäilemään, laittaa kalavehkeitä jo kassa, jos ei muuta hommaa ole. Ja kevät tulee nimittäin semmoisella rytinällä tälläkin perällä, että ei mene enää kauan aikaa, niin pitää vaihtaa vanerivene alle ja laittaa tuo lasikuitunen pukkien päälle. Alright. Eli tämän näköinen kapula sitä pitäisi alkaa sitten nyt tänä päivänä maalaamaan. Ja tosiaan, tuossa on nuo värit. Eli siinä on hopia tulee tuohon suomuun. Punainen on tuolle selkää. Sininen tulee tuonne kitusiin kautta ottaan. Ja kun se vetään tuohon punaisen päälle, niin se muuttuu violetiksi tuo otta. Ja keltaista ihan vähän tuonne perään. Ja siinäpä no, neljä väriä. Ja tuosta kun otetaan pohjamaalattu vaappu, niin tämä on ihan tämmöinen matta valakone. Että siitä vaan sitten aletaan sekoittelemaan nuo maalit tuossa purkissa, että nämä vesimaalit täytyy aina sekoittaa hyvin, kun ne valluu yleensä aina tuo itse väripigmentti tuonne pohjalle, niin saapi semmoisen värin, joka tulee tuolta ruutasta läpikki. Mutta se nähdään tuossa ihan kohta, minä sekoittelen nämä maalit ja laittaa ruiskuun ensimmäisenä tämän hopian värin, että saadaan tuo suomu maalat. Otetaanpa tuolta ensin
ensin joku pidike tuolle kapulalle, niin saa se tota, ei tarvi sormissa piettää. Hyvin tulee läpi. Vähän lisää maalia tuonne valmiiksi. Okei. Elikkä suomua tekemään, niin mulla on tämmönen verkkosapluna, millä minä tota saan tehtyä. Se vappu menee tuonne näppärästi sisällä ja pysyy hyvin sillä paikoillaankin. Vieläkö tuolla klämpillä ottaa ja puristaa sen tuohon kiinni. Sen jälkeen tota verkon läpi pyyhkässä muutama kiekka tätä hopiaa tuohon pintaan, niin saadaan siihen semmoinen näppärä suo. Siinä olisi eka kiekka. Pikku kuivattelut tähän väliin. Ei tule liikaa tuota maalia, niin se ei lähde tuolla verkon alla valumaan. Kantaa pikkusen tuota lämpöä, niin vähän tuohon lämpöä kylkeen, niin se kuivahtaa hyvinkin nopeaa tuo. Ja sitten toinen kiekka hopiaa. Noin. Siinä on sitten hopia pinnassa. Taaspä pikkusen lämpöä. Siihen se maali naksahti kiinni, kuivasi kivasti ja tuota, moni varmaan ihmettelee, mitä verkkoa mä tässä käytän. Niin laitetaanpa tähän väliin semmoinen pikkuinen vinkki. Elikkä se on tuota, yleensä kun omenapuitten taimia tai jotakin muitakin puitten taimia istutetaan, niin siihen pyöräytetään tämmöinen jyrsiä suojaverkko ympärille. Tää on aika tämmöistä jämerää muovia. Niin mä oon tämän laittanut tuohon vaappuaihion päälle. Käärinyt näin ja kuuma ilmapuhaltimella vaan pikkuhiljaa sulatellut sen muotoa ja painellut sormissa kohilleen tuo. Ja siitä tulee ihan tasan tarkkaan tämä vaapun muotone ja tämä piettää muotonsa. Eli tämä on erittäin tämmöinen näppärä suomuntekovinkki. Ja siinähän nyt on hopiat suomu paikoillaan. Ihan tuolta selän päällä ei ole suomua eikä sinne oikeastaan tarvikaan, että sinne tulee sitä punaista ja maha on kans ilman suomua. Mutta nyt sitten aletaan vaihtaa pikkuhiljaa tuohon ruiskuun väriä ja tuota niin. Seuraavaksi aletaan sitten vetelemään tuo selkäväri, eli tuonne tajan laittaa tuota helmiöspunaista kultoväri tuonne selkään. Ja vaikka nämä on vesiohenteisia maalit, niin normaali hanavesihän on kaikista huonoin ohenin näille maaleille, että minä teen ihan semmoisen omanlaisen sekoituksen.
ja se on niin kuin alkoholipohjainen, että se haihtuu paljon nopeampaa kuin normaali vesi. Mutta minä voisin oikeastaan siitä sen litkun tekemisestä tekassa ihan oman videon, että miten se tehdään ja mitä aineita siihen tarvitaan, niin ihan tässä lähiaikoina, niin saattaa sitten nähdä senkin. Nyt tosiaan helmiäispunaista ihan vaan reilulla käellä selkeästä tulee vähän tommonen vaaleanpunainen, vähän tommonen viinimarjan värinen helmiäinen. Annetaan lämpöä. No ja sieltä nyt näkyy, hopiasuomu näkyy kivasti tuolta läpikin, että tuo on vähän tämmöistä kuutavaa tämä maali. Niin. Vielä toinen kiekka. Nokka punaiseksi ja vähän tuonne kylkiin. Siinä se alkaa olemaan. Joo, siinä on nyt suomut mukavasti hopialla kiiltelee tuossa ja läpikuultava helmiäispunainen on selässä. Sitten taas aletaan vaihtaa ruiskuun väriä ja vaihdetaan se tuohon oikein tommoseen vähän niin kuin violetin siniseen. Kultaväri tämäkin, sillä kun vettää tarpeeksi ohuen kiekan, niin se näkyy läpi ja se on ihan sininen, mutta sitten kun vettää useamman kierroksen, niin se muuttuu sitten tuommoiseksi tumman violetiksi tuo maali. Että tähän me ei nyt violettia ihan tarvita, että tätä on punaiset tuolta ruutasta pois. Tämä on vähän turhan paksua, mutta kun tämä juuri tulee tuolta ruiskusta ulos, niin kokeillaan saanko me tällä. Joo, saa hyvin tulla. Siinä on siniset posket ja päälaki on vielä punainen, niin siihen vetassaan kaukaa muutama ohut suihkaisu, niin se muuttuu violetiksi. Vielä pikkusen vetään tuonne. No. Ihan hyvän näköinen tuli siitäkin. Sittenhän meillä ei ole enää kuin keltaista maalia tuonne maha alle peräpää. Ja nyt joutuukin tämä ruisku sitten puhistamaan vähän perusteellisemmin, kun siellä on sinistä on jo pohjalla ja kun siihen pistetään keltaista maalia kyytiin, niin sitähän tulee sitten loppujen lopuksi vihriä tuosta perästä, jos ei tätä ruutaa kunnolla huuhtele. Alkaa pikkuhiljaa kirkastumaan tuo, ettei muutu enää siniseksi maalausalusta. Sitten se keltainen.
on tarpeeksi ohutta, niin tämä tulee läpi. Kyllä. Sitten jyrätetään tuonne peräpäähän pikkusen keltaista. Siinähän se on. Maali annetaan nytten kuivua. Ja vielä ensin tuolla hiusten kuivailla se pinta kuivaksi. Ja tämä on sitten huomenna valmis lakkaa. Tämä kuitenkin ottaa sen yö yli, että tuo maali tarttuu oikein viimeisen päälle. Tässä vaiheessa ei kannata hötkyillä, mutta tämän näköinen siitä nyt sitten tuli. Yksinkertainen, mutta aika näyttäväkin väri. No niin, siinähän tuli sitten semmoinen vappu tekastua ja tilaa kanava. Saat sitten, painat vielä sitä kellonkuvaa siinä tilausnappulan vieressä, niin saat ilmoituksen, koska taas jysähtää uusi video tuonne tuupiin. Mutta kiitos, että katsoit tämänkin videon ja palataan seuraavalla kerralla taas asiaan.